Täällä on selvästi hommat eskaloitunut. Tää nyt tuntuu vähän tyhmältä kysyä, mutta voiko sä vähän kertoa, kun varmasti on siellä niinku kymmeniä ja kymmeniä tuhansia seuraajia joukossa, joku ketä ei tunne sua. Ei ole niin hard enduro tai super enduro skenessä, että olisi tietäisi ketä tässä on kyseessä. Niin sulla on varmaan joku nimi. Joo. On, kyllä. Tuomisen Pasi. Tuomisen Pasi, juu. Ja sä oot Koht veteraani-ikäinen. niin meinasin just, että vähän reilu 50. Niin, vajaa 40, reilu 50. 2 lapsen iskä ja laiska työmies muuten, mutta Niin. hyvä arkimies. Niin. Ja laiska ajaja ja laiska treenaaja. Mutta sä oot jostain saanut tämmösen järjettömän idea tämmöiseen touhuun. Ja... Se on vaan kivaa. Niin no se on juu. Toi itse asiassa ihan hyvä selitys. Siis mitään järkeä ei ole, mutta jos on kivaa, niin... Ei, kyllä kannattaa ajaa muutama 1000 kilometriä 20 minuutin ajon takia. Juu. No ei puhut siitä sit sen enempää siitä järjestä. Vielä enemmän kannattaa lähteä siinä mukaan eikä ajaa edes sitä 20 minuuttia. Kattoo kun muut ajaa. Niin. Näkee siinä MM sama. Niin näkee, joo. Kyllä se ihan on se varmasti sen arvona juttu. Et näkee oikeastikin ajomiehiä. Joo. Ja kaluston meillähän nyt sit tossa, tai sulla on, niin 300 Peta RR. Joo. 2019 mä olin. Joo. Ei semmosen heittelyyn viitti uudempia pyöriä ottaakaan. Niin. Ei kai siellä heitellä. No ei siellä heitellä. Joo. Mitäs Petaa täytyy nyt tehdä? Tai onko siihen jotain ylipäätänsä tehty? Tai tarpeeksi superenduroa ylipäätänsä tehdä jotain ihmeellisyyksiä? Mä oon jouset vähän erilaisiksi. No, niillä ei ole hirveästi tehty mitään. Ne on joku vanhat, mitkä on setupit on ollut jossain hard endurossakin mulla. Ne tuntuu toimiva kaiken näköisiä. Joo. Rengastus pehmeeseen kumiin. Joo, siitähän täällä olikin mikäs se oli se? Ouli Hard Enduro, niin lähti hienosti tähän järjettömyyteen mukaan ja se sai pari takarengasta ja yhden eturenkaan. Ja... Joo, sieltä tuli Plevsin rengasta. Ja tää on nyt niinku tarkoitettu ihan tämmöiseen touhuun, eikö se ole? No tää on niinku hardia, superia. Niin, hardia ja monikäyttöinen rengas tää on. Tää pystyy ajaa vähän kaiken näköistä. Tää ei ole ihan, on tää nyt aika pehmonen. Mutta... On tää kyllä aika niinku normi enskarenkaaseen verrattuna, niin tää on kyllä tosi pehmonen. Tässä on plus 15 milliä vielä korkeampi nappula, että tää ei ole Fimmi-rengas. Joo. Et se perusmalli olisi ollut Fimmi, mutta ei tuolla tarvii olla, kun siellä saa ajaa crossirenkaallakin. Joo. Et laitetaan semmoista kokeilua, en oo ikinä ajanut tommossa. Tää eturengaskin on tosi pehmeä. Joo, se oli kans Joo. Tää on aika kova tälleen lähde. Siellä ei oo ilmaakaan. Ei oo ollut kuin 40 vuoteen varmaan. Joo. Mitä muuta? Mäntä pitää vaihtaa. Noniin. Selvä. Ja varatulppia. Ei oo mennyt tulppiin kuule mun aikana niin kertaakaan. Okei. Ei me lähdet siihen. Jätetään kaikki tulpat kotiin. Selvä. Hyvä. Se on ainoa, mitä mekaanikko olisi joutunut tekemään. Tulpavaihto, jos nekin jätetään pois matkasta, ettei tarvitse tehdä sitäkään. Ei tarvitse sitäkään. Kyllä se siihen menee sitten. Ei sitä, se on äänijärjestelmättöä tuli palaan mukana. Tietysti kun olisi ottanut tämän pois tää etuseinä tästä näin, niin kato se on painettu päin, niin se on puristuksista on välissä. Joo, älä jälkimmäisestä. Niin pitää saada sinne. Lasketaan aina jalat, ettei kannata.
Siellä on spesiaali supperilaatikko. Toivottavasti reissus tuntuu vielä samalta. Siellä on. Ootko itse tehnyt? Se on 10 tuntia taidenäyte. Eli olet tehnyt. Kyllä. Mites nää vanerit tässä, onko nää ollut joku sänkyhomma? Joo. Siinä on se romanttinen parisänky ollut. Okei. Hiukan tässä nyt kun tästä sänkyä ja muu tapetilla, niin mua pisti silmään, että täältä löytyy tosiaan täällä on nämä ruoanlaittovälineet, niin ilmeisesti näillähän mennään sitten. Totta kai. Sä oot kokki. Pastapussit mukaan ja vetoja. Sä oot mekaanikko ja kokki ja... Joo. Some vastaava. Saatana. Eikö ne olikin siellä välistä siellä? Joo. No niin, eli tähän tilaan tulee ne kerrossänky. Mitäs sulla on hartialeveys? 50 senttiä. Et se paljon enempää. Metri 80. Kyse 50 senttiä. Joo. Tarviiks tähän jäädä jotain ihmeellistä hifistelytilaa? Tähän? Ei. Sillä tähän mahtuu vaatteet vaihtaa. Mites tuo kattoverhoilu ja noin? Nyt ei suorituskykyyn vaikuta. Ei se odottaa. Suorituskyvystä puheen ollen. Tämähän on siis 3,2-litrainen turbodiisseli. Onko 5-sylinterinen? 5-sylinterinen. 211 hevosvoimaa. Oliko? 201. Jaa, niin vähän. Joo. Ei meillä niinku kulkupuolesta ei jää tää homma kiinni. Käydään sitä nyt vielä uudestaan läpi. Mä tajusin just, eli sängyt tulee tähän poikittain tähän näin, ja niissä nukutaan. Ja paljonko tää auto oli leveä? Tämähän on tosiaan 1,70 m. Aivan. Paljon sulla oli pituut? 1,70 m. Sulla? Niin. Joo. No mulla on se 1,75 m. Pientä sikiöasentoa hyväksi käyttäen. Katos, yläsänky voisi tulla ikkunakohtaa, siihen saisi enemmän. Niin mä meinasin just, että se kapenee ylöspäin, että mä otan sittenkin alasängyn. Se kapenee, mutta sitten taas ikkunakohtaa tuo. No, se päätetään sitten matkassa. Vedetään pitkää tikkua. Tää sanoo, että 60 senttiä. Se tulisi yläsänky. Suurin piirtein tää 60. Miten sitten vaneripaksuus? Se olisi niinku puolessa välissä ikkuna. Hei, tuli tässä tolskaamisen keskellä ja kaikkien näiden tuomisen säästövinkkien saatteleman mieleen. Vinkki vitonen ja... Niin, että mitä tää lysti kustantaa? Siis sellainen niinku, mitä osallistumista? Sä jonkun osallistumisen sä jo maksoit. Ekaa kisaa. Niin, osallistumismaksut on joku 120 pyöreästi. Per kisa. Per kisa. Sitten Puola-kisaa piti ostaa kertalisenssi, koska se ajetaan eri vuonna. Niin se ajetaan tämän vuoden puolella. Se ajetaan tämän vuoden puolella, niin se oli 187 € ja sitten täytyy ensi vuodella ostaa ihan oikein EM-lisenssi ja se joku 400. Ei ole varmaa tietoa vielä. Ei tiedä. Noin 400 ja sitten mitä sanoit kerta oli? 180? 187 oli kertalisenssi. Eli se on jo 500. Me ollaan melkein 600 lisenssihommia kanssa. Joo. Osallistumiset. 4 kertaa 120. Joo, nyt me ollaan reilusti tonnissa. Sitten 10 000 kilometriä autolla, niin se on polttoaineisiin 2 tonnia ja ei ihan tonni puolitoista. Joo, eli sitten me ollaan jossain yli 2600. Joo, sitten... Sitten lennellään vähän lentokoneelle. Lentoja tulee 4. 4 lentoa pyöreästi. Voi sanoa, että se on 200 € 2 henkeä per suunta. Ehkä suurin piirtein saa, jos hyvin löytää lentoja. Niin... Eli joku 800. Niin, joku 800 voisi olla lennot. Ja... Mä putosin jo kärryiltä tässä kokonaisuudessa. Mutta ollaan jossain... No ehkä... Hotelleita tulee 8 yöt hotellissa. Joo, no joka tapauksessa alkaa jo olemaan
4kin. Sanotaan, että kyllä siitä tulee varmaan äkkiä semmoinen tonni per kisa. Joo. Että jos jollakin tuntuu, että on ylimääräistä dieseliä tai niin, onko mäntä hommattu? Oo. Okei, juu. Rengasasiat nyt on kunnossa. Solut. Taakse on ainakin ollut. Eteen en ole kattonut, onko mun. Okei. Sitten voiko jotain lentopisteitä lahjoittaa? Onko semmoisia? Ei minä tiedä, mä en ole lentänyt muuta kuin pari kertaa. En silloinkaan itse osallistunut millään tavalla. Mä olen lentänyt viimeksi 15 vuotta varmaan. No niin, tässä tulee niin monta asiaa. Ensimmäinen EM, suomalainen EMis ja sitten niin sit muutenkin saadaan niin ummikot ulkomailla. Kaiken näköistä. Mutta ylipäätään asiasta kukkaruikkuun niin ei ole mikään ihan semmoinen niinku siitä vaan ja tolleen. Niin, ei, 80 minuuttia mopoilua ja 5 tonnia rahaa. Niin. Se on ihan, suhde on. Melkein voisi sanoa, että kalliimpi kuin Dakari. Joo. Köyhästä tuntuu kalliilta. Niin, juu. Joo, eikä se nyt siis sillä se it is what it is, mutta... Niin menee mitä menee. Once in a lifetime. Sit. Pidetään hauskaa ja ajetaan ja Juu. koitetaan päästä finaaliin vaan. Juu. Eli sit saa ajaa. Joo. Tavoite on päästä finaaliin vaan, saa kaikissa. Se on niinku se. No tää olisi ollut Rikulle edes muutenkin. Niin, siis täällä nyt Rikulla vaan palvelus, ettei se tarvitse se paska kanssa tapaa. Eikö vielä katkaistiin teräkin sitten? Aha, no niin. No mutta onneksi poraterä ei yleensä ole kovin kovaa metallia, niin se väistyy sieltä helposti. Saisiko siitä kiinni? Onko kattonut, onko Motonetin? Ole, ei. Entäs Trodolta? Tarkistitko Trodolta? Tarkistin Trodolta. Koodilla Verks. Koodilla Black 25 vai eikö Black 50? Ei ollut. Ei ollut Aeromotorsillakaan. Hää? Kyllä täytyy ihan varmaan mennä Tää alkaa 3D tulostaa näitä. Motormarkettiin tai... Tai... Täytyykö oikein mennä Fortti-liikkeeseen antaa? Marmoritiskillä. Juu. Tosiaan tässä on nyt 4 tuntia. 4,5 tuntia noin mennyt ja me ollaan samassa tilanteessa, mutta vähän huono. joulukuun 10. asti on nyt aikaa Rane kanssa taistella. Tuli tuossa mieleen niin kuin kaikille näin tuhansille katsojille, niin mites toi sun harrastustausta tähän, niin kuin, että itse nyt ihan silleen niin kuin mettästä lähdet kuitenkaan, että oot sä nyt jonkun verran mopoa ajanut? On tässä nyt tullut joku se 10 vuotta jo ajettua kaiken näköistä. Joo. Teiniajoista alkaa stunttihommia ja kurapyörähommia sä aloit joskus. 2012 jo loppuvuodesta. Joo. 400 DRZ. Juu. Minua on siitä joskus syytetty tästä. Ja syytetään edelleen. Syytetään edelleen. Eli käytännössä mä olen velkaa sulla kaikkea se, mitä sä oot joutunut uhraamaan tämä touhu eteen. Oikeastaan munhan pitäisi tää koko reissu. Oikeastaan sun pitäisi maksaa tää reissu. Joo. Ota se edes niinku... Saisit edes 1 vuoden kuitattua. Joo. Näistä 13 vuodesta. Mutta tosiaan siitä asti kurapyöräilyä ja sitten tää niinku tää pöhlöenska ja muut touhu. Niin... 2019 alettiin ajaa hardenskaa. Joo. Sitten onkin ajettu oikeastaan pelkästään hardenskaa. Joo. Siinä sä totesit, että antaa muitten ajaa lujaa, niin sä... Joo, kato, ei tarvitse ajaa kovaa, kun ei enää uskalla eikä jaksa. Niin. Mutta kun ei tunnu jaksavaa ajaa hiljaakaan. Niin, joo. Tietysti se korjaantuisi, kun ajaisi edes. Mut superi ei toi superenduro nyt se niinku lajina ja muuten, niin sitä nyt ei Suomessa oikeastaan ole. Joskus back in the days mäkin olen ollut varmaan joskus Jämsässä katsomassa jotain kisaa. Se oli varmaan joku tyyliin 2014 tai joku tämmönen. Ja MP-messuilla ajettiin joskus Superenduro MM-kisat. Niin ajettiinkin, juu. Jossa olin ajamassa kansallisessa luokassa. Joo, pelkkiä suomalaisia.
Ja sitten Raumalla ajettu 2 kertaa Rahina Joo. joku superenduro. Mutta sielläkin oli vähän silleen, että ei siinä oikein tahtonut vissiin porukkaa edes tulla. Ja SM, Superenska SM on ajettu Vantaalla. Niin onkin, kerran oli se Siellä on joku. ollut 2 kertaa ajamassa. Joo, 2 se on ajettu. Joo. RM Susukilla ja Joo. 300 kertaa, Joo. missä oli keula. Joo. Mut siis yhtä kaikki summa summarum, niin, niin aika marginaali hommaksi on loppujen lopuksi jäänyt täällä, vaikka itse asiassa lajina on niin kuin hito yksinkertainen, koska se rata ei ole mikään kauhean iso. Ei. Yleensä se kierrosaika on jotain 30 sekunnin luokkaa. Joo, 30-50 sekkaa suurin Joo. piirtein kierrokset. Ja siellä tukkeja ja kiviä ja ojarumpuja ja mitä liian ikinäkään vaan keksinyt niin käyttää, niin siinä mielessä tämä olisi niin kuin tosi helppo juttu. Mutta käytännössä tosiaan ei ole kyllä ihan hirveästi täällä paikkoja. Me on joskus vähän jotain rakennettu, mutta ei niitä ole taas nähty moneen vuoteen. Niin. Ei. Ensi kesän toivottavasti. Joo. Mutta tosiaan se, eli ne sellaiset suoranaiset superenduro-treenimaastot, niin niitä ei oikein ole. Ei, ne on siinä Ulvilla Siellä ne 2 kaatunut mäntyy. Luontoäiti on auttanut sen verran, että se on kaatanut ne männyt siinä, niin niitä on nyt ajettu edes takaisin. Sitten sitä kivikkoa siinä mutta niin, muuten niin sillä on niin aika laaja. Ei voi sanoa, että Superenduro-treenit on niin sanotusti nolla. Niin, siinä mielessä juu, että ei ole kyllä semmoista niinku. Mennään ihan vankalla kokemuspohjalla ja fiiliksellä. Joo. Kyllä niistä yli pääsee. Pääsee, ei se nyt niinku sillä tavallaan semmoisesti äkkiä, mutta että semmoista kun olisi päässyt tuossa noin pyörittää niinku tuntitolkulla, niin olisi siihen niinku ehkä tuokin urheilullinen kroppa vähän tottunut enemmän. Entinen atleetti, niin. nykyinen kotletti. Just. Mäntää vaihtamaan varmaan ensi viikolla. Mut muuten nyt on tältä päivää remontit nyt tehty ja niin seuraavaksi tästä reeneihin Ulpilaan. No siellä ei kesärenkailla enää voi ajaa tuolla. No ei, mutta videos mennään 2 tukireeneihin. Kuuluisiin 2 tukireeneihin. Joo, kuuluiset 2 tukitreenit. Joo, se on niin. Suomen mestari ohjeistuksessa. Joo, se on lähtenyt jo, siitä on tullut jo viraali hitti tässä kohtaa. Aja uudestaan ja kovempaa ja isommin. Jos riski on, se otetaan. Näin se homma käy. 2 tukivoimi maailmalle Euroopan vallotukseen. Kovempaa! Isommin! Sillä voi vallottaa koko Eurooppa. Ja sillai vaan. Pili Poltti makaa tossa vattallas ja Pasi hyppää yli. Joo, kyllä. Viilataan lisää pakuaukkoa, niin tulee pidemmän. Kauaks se erä kestää? Kauaks se erä kestää? 5 minuuttia muistaakseni. 5 minuuttia. Kauan sä äsken ajoit? 50 sekuntia pyörinyt filmi. Siitä tulee niin pitkä video. No niin, mutta kaikista tyhmimmät jutut leikataan pois sit. Niin, aivan. No mutta kun ei kukaan jaksa kattoo sitä, kun sä hyppää 8 kertaa putkeen, mutta sama 2 tuki ylitte. On se hurja. Eikö niissä on yleensä ollut niissä radoissa, niissä on paljon sellaisia suoria, missä pääsee vähän heiluttaa käsiä. Siihen tökkäs. Ai. Ei saisi tommosia kantoja olla. Onneksi ei ole kantoiset superis. Tämähän kuvaa nyt siis ihan täydellisesti Superenduro radan kivikkoa. Siinähän se menee. Luikertaa kun kyy tuo kivien välissä.
Jatka, kello käy. Saatana. Pili meni ohi. On liukasta. Hei, kisa on käynnissä. Taas pili meni ohi. Joo, mehu. Ai, sori. Mä meni 2 kierrosta jo. Mehu. Ai, sori. Siis se meni kuin pingispallo. 3 kappaletta petoja. Hehe. Mäntä vaihdettu. Palot ja renkaat vieni. Ja tarrat. Liquid Graphicilta tulee vielä tarrat tilalle, niin sitten alkaa olla pyörä tikis. Jaha. Laitetaan vielä pojalle uudet vaatteet. Sitten se olisi valmis. Siinähän nyt olisi valmiina koitoksi. Älkää välittäkö tosta. Siinä on X-Traineri takakate, niin se on vähän eri kuin RR. Noniin, mikä mies ja mikä siivousalue? Me lennellään sitten taas tammikuun lopussa hakemaan se auto sieltä Viinistä ja ajetaan Budapestiin ja taas sä töpöttelet vähän kisaa ja mä töpöttelen jotain muuta ja Simppeli kerrospunkka vaan. Helppo, nopea. Raakalaudasta ja vanerista. Tuleeko patjaa? Jos on kilsti. Yläsängyssä voi olla pelkkä vaneri ja alhaalla patja. Aivan. Pitäisikö koittaa tuota penetä? niin, eli Eurooppaan lähdetään kiertää Super Enduro merkeissä ja mehän mennään sinne siis tällä. Et tässä nyt hiukan joudutaan, sä siinä työstät jotain osaa tähän, mutta meillä on nyt muutama pikku juttu tässä näin ennen kuin päästään lähtee. Elikkä tosta jotakin pientä puuttuu, konepelti nyt lähinnä ja muutenhan meillä on tää siis vetokoukku pitää asentaa, että saadaan kärry perään. Joo. Voidaan lähteä avokärry. Tuohon. Koska umpikärry painaa niin paljon, että loppuu voima kesken. Ja nukutaan hytis. Niin, just. Penkin makuasentoja. Joo. Siinä. Siinä on urheiluhenkeä. Joo.